mitähän tällä koneella tapahtuu? Oho. Moi. Moi. En nukkua, mutta vähätään nukuttaa. Okei, moikka. Pikku tyttönä tuolta vietystä nukesta. Ei pahaa riivatusta nukesta. Ihan hirveetä. Minä soitan minun kaverilleni. Hei, ihan hirveetä. Näin unta riivatusta nukesta. Tule meille heti. Sisään. Mitä unta sinä näit? Näin unta riivatusta nukesta. Se oli ihan karmeeta. Mut kun ei niitä oo olemassa. Onpas. No. Mut kun nyt mun pitää mennä kotiin, mä et soittaa mulle. Okei, moikka. Jatko osaa Eliasimaa.